Terve, tässä Janne Immonen, olen yrittäjä, kirjailija, toimitusjohtaja, kiinteistökehittäjä ja asuntosijoittaja. Onko sulla ollut ikinä semmoista tilannetta, että olet saanut asioita tarpeeksi aikaan, sulla ei ollut tarpeeksi energiaa, ja olet vaan elänyt semmoista elämää, mitä et oikeasti halua elää? Ihan tuttu tunne. Entisaikaan mulla oli ihan samanlainen tilanne, kunnes mä löysin ratkaisun. Se ratkaisu löytyy tästä. Mä rupesin lukemaan kirjoja, käymään seminaarissa ympäri maapalloa, hankin mentoreita ja kaikki rupes muuttumaan. Mä perustin 3 firmaa ja firmat sai muun muassa Kauppalehden menestyjä-sertifikaatin, asiakastiedon palkinnon, mä oon päässyt Kauppalehteen, Helsingin Sanomiin ja moniin lehtiin. Ja mitä mä sitten teille tänään tarjoan? Mä tein uuden kirjan Rock Every Day, näin sytytät motivaation kipinän. Ja tämän kirjan ensimmäisessä osassa mä kerron oman tarinan, miten mä muutin omaa elämääni, miten ostin ensimmäisen ison kiinteistön, miten Rock Your Day syntyi, miten pääsin diiliohjelmaan ja miten mä rupesin tekemään musiikkia. Ja näistä kaikista sä voit oppia ihan älyttömän paljon, voit säästää vuosikausia sinun omassa elämässä ja omalla matkalla. Seuraavassa osiossa käydään läpi, miten sinä sytyt motivaation kipinän. Siinä käydään tarkalleen läpi, että mitä pitää tehdä, että löytyy se energia ja voima siihen tekemiseen, ja jotta sä tiedät, mitä oikeasti haluat elämässä. Toisessa osiossa käydään läpi, että miten sä viet sen motivaation yllä päivästä toiseen, ymmärrät, miten mieli toimii, ja tiedät erilaisia työkaluja, mitä voit käyttää joka päivässä elämässä. Viimeisessä osiossa käydään läpi, että miten sä pistät tarvittaessa kaasua, jos joka tapauksessa tulee aina tilanteita, että tulee vastoinkäymisiä, että miten hanskataan ne ja miten oikeasti tehdään ne asiat loppuun asti. Jotta tää menee oikein hulluksi, mä haluan, että sä menestyt, mä haluan, että mä oon sun matkalla mukana ja haluan sulle Rock Your Day -filosofia sun tietoon. Sen takia mä annan tämän kirjan sulle ilmatteeksi. Sinun ei tarvitse maksaa kuin pienet posti- ja käsittelykulut. Eikö ole aika reilua? Eikö totta? Ja minkä takia tämä kirja on hyvä diili ja ennen kaikkea minkä takia tämä on erilainen? Mä oon nimittäin testannut itse henkilökohtaisesti kaikki tekniikat ja teoriat, mitä täällä kirjan sisällä löytyy. Eli sä tiedät, että ne toimii ihan takuu varmasti. Ne ei ole mitään kirjasta luettua ja kasattua vaan yhteen paikkaan, vaan mä oon kaikki vuosikausia aikana testannut itselläni. Ja minkä takia sun kannattaa ostaa tää kirja nyt? Sen takia, koska näitä on rajattu määrä. Oikeasti näitä myydään tällä hetkellä ihan huikeita määriä ja mä en voi luvata sulle, miten pitkään näitä enää kestää. Kun nää on myyty loppuun, niin sitten näitä ei ole enää saatavana, eli oo nopee ja tilaa omaa kirjasi nyt saman tien. Ja bonuksena tähän vielä saat sähköpostikurssi, saat helpommin töissä menestystä. Ennen kaikkea sen rupeaa näkymään siinä tilipussissa. Tämän päälle toisena bonuksena tulee vielä näin saat mitä haluat e-työkirja, eli sähköinen kirja, minkä voit tulostaa. Ja siihen voit tiettyjä asioita ruveta kirjoittamaan, että millä saat vähän lisää sitä energia ja motivaatio vielä sinun omaan päivään. Ja jotta sulla ei ole tässä mitään riskiä, niin mä annan tälle kirjalle vielä 30 päivän tyytyväisyystakuun. Jos et jostain syystä pidä tästä kirjasta tai et näe, että se hyödyttää sua, niin sä saat rahat, jopa sen posti- ja käsittelykulut saat takaisin ja saat kaiken lisäksi pitää tämän kirjan. Eikö ole aika reilua, eikö totta? Joten toimi nyt nopeasti ja hanki itsellesi Rock Everyday -kirja. Eli kun sä tilat tämän kirjan nyt, maksat siitä vaan posti- ja käsittelykulut ja mä toimitan tämän kirjan sulle kotiin ihan muutamassa arkipäivässä. Ja tämän päälle tosissaan saat vielä bonuksena Näin menestyt työelämässä 3 askeleen videokurssin ja näin saat mitä haluat e-työkirjan. Ja tälle kaikelle on tosissaan vielä se 30 päivän tyytyväisyystakuu, jossa saat silloin kaiken lisäksi pitää tämän kirjan. Eli tilaa nyt itsellesi Rock Everyday -kirja, ei mulla muuta. Kiitoksia ihan mielettömästi kun katsoin ja nähdään kohta.